Niin. Tänään on pakkasta jonkun verran ja Anttipa näyttää Saab metanoli turbo kylmän käännistyksen ilman lämmitystä. Pakkasta joku 15 astetta. Katsotaan lähteekö se. Ei metanoli kuin etanoli. Biopower. Vähän on pitkästi. Noin se sieltä hyrske. No niin. Antti tuli tuota, hyvä ystävä tuota, Kajaanin suunnasta käymään tähän uuden vuoden vähän eilen tuota, aloiteltiin elokuvien katsomisella, enää ei ruvettu isommin kulottamaan. Mutta nyt ollaan mahtavaa autokyvyä, kun osalle siellä ruudun toisella puolella, niin tämä on lähestulukkoon niin pornoa nyt, mitä ollaan niille kaikille. Tuota, niin. Täällä ollaan. Antti oli ottanut tuota, niin, tämmöisen biopoweri. Turbo Saabin tällä erää. Tämähän on niinkö... Tämähän maistuu monelle. Mikä tää oli? 2009? 2007. 2007, niin... Tällä tota... Sen verran autohommia pitää tehdä, että osaa tässä... Nyt ollaan niinkö... Uuden vuoden aatossa, eli lauantaisa, niin... Juuso on tuolla hallilla, niin... Mittaillaan tänään sitä... 4.13 industriaalista, niin nuo puristuspainet niin saa sen pois alta. Eka aina puuvilla ostaa puristuspainemittariin. Mutta tuota, ei sinne mitään. Saabilla mennään tosiaan tänään. Onko Saabi kova aato? Kyllä se. Saabismi on sairaus. Niin se on, ja turbo Saabismi, se vasta sairasta onkin. Jes. Huomenta Juuso. Huomenta päivä. Niin onhan se on yli 3 sun kello. On se jo aika jotakin. On se jo kohta puoli. No niin. Siinä on industri. Vaikka me nyt tänään tota, tälleen uuden kynnyksellä, vaikka Antti olisi halunnut, että olisi Le Baronia lähetty värkkää pakkaseen, kun se halusi nimenomaan, että pakkas hommissa, eikö niin? Kyllä, kyllä. Mutta Antti olisi varmaan halunnut sen takia, että olisi otettu vähän viskiä lämmikkeeksi sitten. Mutta tuota... Ruvallaan sytytystulva pois tuosta. Voihan sitä ottaa silti missä. Voi. Meillähän on itse asiassa... Niin, meillähän on itse asiassa vielä jemmasaa tulla tuo. Mitä ei ole vieläkään Jim Beamien jutu. Joo, niin tuota... Ruvallaan tulva pois ja käyttiin puuilosta hakkia tuosta. Katsotaan nyt tekeekö tällä mitään tämmönen Trisco. Puristuspainemittari joustavalla letkulla ja... Nyt tietenkin toivotaan... Sehän on nyt tärkeintä, että ne sylinterit olisi tasaisia. Tässä mittauksessa ruvetaan laittelemaan lukemia ylös, mitä sieltä tulee pihalle. Joo, ruvetaan tässä. Ruvetaan tässä. Ei tarvitse, kun mä en vastaan, että joku ei muista. Eikin kunnon. Voimme aloittaa nyt täysin. Katsotaan tuota, onkohan meillä akuussa tarpeeksi virittää, että me saadaan tämä homma tehty. Kuulepa huviksi ja siitäkin mennessä mittari lukemakin. Kyllä se pitäisi lähteä ruoan. Siihen jää. Tää alle 10. Laitetaanko me baareen? Se on 9.8 baare. Laitetaan baare lukemakin. Joo. Eikö ole 9.8? Tää on. Ykkönen, laapa sitten se seuraava 9.8. Mä laitan, että se on vaarallista, mutta tehty vaarallista.
Nyt tietenkin toivotaan, että tulee tasasta lukee. Mennäänkö järjestyksessä vai? Mennään silleen vaan. Mennään tästä vaan. Niin, meet, eli kolmonen otetaan. Voin mä katsoa, että miltä ne tulokset näytti. Eli tuoltahan ne nyt näyttää nuo tulokset. Melko tasaista, eli näyttäisi tuossa 9% olevan pääasiassa. Kutossylinterissä jostakin syystä ne antaa vähän korkeamman lukeman 9.5 ja sitten taas vastaavasti 7 saa pikkusen alemman, mutta nämä on niin kuin tolle, jos alin tulos on 8.6 ja yli on 9.5, niin näähän on niinkö aika lailla plus miinus puolen kiloon tarkkuudella samansa painensa. Niin, miten tarkka liittyy tuo mittarista. Niin. No antoi se aika johon mukaisia niin, tuloksia silti. Mutta pikkusen saattoi vaikuttaa esimerkiksi tuo akkuvirran kuluminen varmaan. Totta kai varmaan mitä nopeammin pyöritettä, niin se saattaa pikkusen. No en mä tiedä vaikuttaisiko, kyllä se pyöri niin hyvin. Tuo. Kyllä me tällä päästään jyvälle, mutta ei täällä nyt annakaan mitään grande katastrofia. Ja nuokinhan voi tulla, että ne on, et sille, että, mutta purettavahan se on tuo kone ja katsottava, että mitä se on, mitä se on syönyt sitten. Niin päästään vähän jyvälle sieltä, että ei mitään radikaalia ainakaan, se on se. Ja sitten justiinsa, että jääkö paine vajaaksi kansien takia vai jääkö se vajaaksi mäntien takia, niin sitähän myö etii. Mut se selviää, että me ruvetaan purkkaa tuotta ja tarkistelleen. Katsellaanpa, mille sä vielä alettu. Kyllä. Tulee vähän makiasta tähän videolle, niin käytetään roadrunneri käynnissä. Jos se lähtee. Se on puristuspaineet on nyt mitattu moottorista. Nyt me lähdetään mittaamaan niitä miehistä, kun ruvetaan uuden vuoden viettoon. Tosi mielenkiintoinen testaus tuo puristuspaine. Eikö ollut hyvä video. Mutta siinä on Antti starttasi kuitenkin cold startin tuolle tuota, niin saapille. Niin on se nyt kovaa sanaa. Etanolisaappi, eikö niin, kyllä. Sehän on, se oli ihan pornoa niin osalle. Siellä on niitä katsojilla saappi miellyttää. Niin ja miellyttää se sulle. Joo, totta kai. Niin, Arvastessaan. Naapurihan mä oon yrittänyt saapistiksi tehdä vuosia. Niin, no onhan meillä vittu itselläkin. No niin, niin, sä näin. Joo. Mutta ehkä et siinä mitään. Tässä ollaan, me oikeasti nyt on vuodenvaihet vasta tulossa, mutta tää video tulee julkisesti, kun ollaan jo 2024 vuosi. Sitä ei tiedä vaikka hengisekään. Ei, sitä ei. Vaan mitä Antti. Kyllä, kyllä. Perinteinen. Ei muuta kuin over and out. Se on moro.
onka ne P-bodit ihan makka. Elä SR. Sitten kattokaapa miten tää sammutetaan. Laitetaan ensin flektit pois. Sitten laitetaan sytke pois. Bensapumppu pois. Laitetaan virtaavan pois ja vedä vesi itseään lippuun.